Joo, nyt pitäisi olla kyllä livenä. Katon tuon YouTuben tossa vielä, että lähtikö se sinne ollenkaan nyt. Joo, ollaan tosin tossa kyllä. Se ei varmaan tullut sitten vaan tuohon näkyviin. Ah, tossa joo. Joo, on se joo, täytyy toi chatti vielä, toi restriimin chatti, mun ohi sen kokonaan tossa vielä. Niin. Ihan rauhassa, eikä. No niin, nyt ollaan tosiaan suorana. Ja tämä menee nyt YouTubeenkin myös menee tämä lähetys. Ja aika monta viikkoa, tässä aika monta viikkokohan tässä on tehty jotain, on tehty lähetystä ja sen korona-aiheena ollut, mutta nyt on vähän, niin kuin, vähän muitakin tuohon aiheita, otetaan vähän muustakin urheilusta ja mekin tässä 10 artikkeliin nyt aika paljon otettu tähän nyt sitten ja tässä on Ride myöskin noin. mukana lähetyksessä ja joo, että lähdetään tuosta nyt aiheella KHL Pomo laukoi villin väitteen jokereista, Markku Antila tyrmää ihmejutun. Tää on tosta toi Maikkarin juttu, niin ole sinäkin kuuntelija ja täytä elämäsi tarinoilla. Kokeile Suomen suosituinta äänikirjapalvelua 2 viikkoa maksutta. Aloita terve vaan kaikille. Täällä ollaan. Mannisen on nopea syöttö sinne ja sitä lähtee nopea veto ja Mörkö painaa koko Lempäälän sekaisin. Manninen syöttää ja Mörkö painaa ohi Matt Marin ja Suomi tasoittaa ottelun yhteen. Savinainen maalin eteen ja arvatkaa kuka tulee. Jättiläinen puskee maalille. Loistava karvaus siellä maalin takana. Sävesson kadottaa mailansa ja Jättiläinen hiipii sinne maalille jälleen. Tekee valtavaa jälkeä MM-jäällä. Neljäs maali. No niin, nyt on tosiaan niin sanotusti ruudun päässä Marko Anttila. Tervehdys Marko. Moro. No niin, täällä oli epäselvää Nemolla ja Nikillä tuossa hetken aikaa vielä, että löikö Mörkö sisään, niin mikä se nyt se lopullinen tuomio oli, löytkö vai etkö? No, lopullinen siihen on, että mutta siitä on jo aika. No niin, mennään sitten ihan tähän pelaajan tunne-elämään. Millä tavalla sä otit vastaan tämän, puhutaan urheilulliselta puolelta tämän uutisen, että kisat on nyt lopullisesti peruutettu? No kyllähän se tietenkin kova paikka sillä lailla on, mutta sä ymmärrät oikein päätös. Tässä nyt kaikki urheilutauolla ja sille mahda mitään. Et tavallaan niinku se
sen hyväksyminen oli kuitenkin sulle, esimerkiksi sulle helppoa? No oli joo, että tietenkin tuossa jokerikausi päättyi, niin tota, aika nopeasti se tajuttiin, että se on siinä ja ei varmasti kisojakaan ole. Että kyllä se aika selvä päätös oli kuitenkin ja helppo hyväksyä. No tietysti tunnelmat viime kevään jälkeen on olleet koko kansan keskuudessa erittäin korkealla, niin oliko sulla kuitenkin, jos nyt puhutaan kisoista, niin oliko sulla kuitenkin kova tavoite myös tunkeutua tämän kevään kisajoukkueeseen? No totta kai tavoite oli ja tarkoitus ja halu olla siellä, että peleistä on niin paljon aina nauttia. Hieno tapahtuma kaiken puolin, niin kyllä sieltä tarkoitus oli yrittää nippua, mutta tota, se jää nyt mysteeriksi, että olisiko päässyt ja mikä olisi tulos ollut. No entä sitten, kun tämä koronatilanne nyt vaivaa joka puolella, niin jos mennään sen verran inhimillisiin asioihin, niin onko sun perhe säilynyt sillä tavalla terveen, että kenelläkään teillä ei tätä tautia tällä hetkellä ole? No onneksi on säilytty, että ei ole minkäännäköisiä merkkejä siitä ja ei ole itse asiassa mulla kellään tutulla ollut, että se on ihan positiivinen asia tämmöisen tilanteen keskellä ja toivotaan, että säilyy sellainen. No puhutaan muutama sana myöskin tuosta KHL-kaudesta, vaikka tässä nyt MM-kisoista puhutaan myöskin, niin sen ympärillä edelleen pyörii aikamoinen sirkus, niin kuinka paljon te pelaajina pääsitte osallistumaan tuohon jokeripäätökseen, että te keskeytätte kauden? No kyllä siinä varmaan meillä oli tota sanansa sanottavana ja tietenkin ainakin itse niin kuuntelen lääkäreitä aika paljon, että siinä on kuitenkin sen verran enemmän tietotaitoa kuin meikäläisellä ja sitä niin kuin yhdessä siinä pohdittiin seuraajohto ja lääkärit ja pelaajat, että se oli tavallaan niin kuin yhteinen päätös ja näin jälkikäteen, niin eihän se olisi enää oikein mahdollista suhata tuossa Venäjän ja Suomen väliä. Oikea päätös tehtiin kyllä. No miltä se tuntuu semmoinen ajatus, että tässä esimerkiksi tämän päivän edessä vielä kohdalla puheenjohtaja Aleksei Morozov on ilmoittanut, että jos yllättää jokereita ja barisia vielä kiinnostaa, niin pudotuspelipaikka olisi niin kuin vapaana siellä. Niin miltäs tämmöiset jutut kuulostaa? Onko nämä, tietysti kun aurinko ei paista, niin se ei voi olla auringonpistoksesta johtuva, mutta mitä nämä susta kuulostaa? No joo, siis ihme juttuja sillä lailla, ja en ole itse niin kuin seurannut tota uutisointia oikeastaan ollenkaan, että siinä vaiheessa kun kausi meni pakettiin, niin aika tota pistänyt jääkiekon nyt ulkopuolelle ja koittanut levätä ja vähän harjoitella tuossa ja tota, ei ainakaan mun korviin ole kantautunut, että se olisi niin kuin millään tavalla mahdollista, mutta tota, en osaa sen tarkemmin kommentoida. Ja tästä MM-pettymyksestä huolimatta pitäisi jotain myönteistä kaivaa sun kannalta, niin löytyykö mitään sellaista asiaa, minkä sä näkisit valoisana, että nyt kevät onkin yllättäen vapaa? No totta kai sitä kuitenkin KHL:ssä matkustetaan paljon ja se, että saa olla perheen kanssa ja itsellä kuitenkin tässä useampi vuosi mennyt aika pitkälle, toi kausi venynyt sinne toukokuulle, niin tota, saa vähän hengähtää ja varsinkin viime kesän syksyn jälkeen niin mukava on ollut sillä, että ei tarvinnut jääkiekkoa niin ajatella ollenkaan ja niin kuin sanoit, niin positiivisia asioita yrittää etsiä ja ehkä se perheen kanssa olo on niistä niin kuin yksi tärkeimmistä. Selvä, kiitoksia Marko ja toivottavasti vielä jonain päivänä Mörkö vielä lyö sitten uudelleenkin sisään. Toivotaan näin, kiitos. Joo, siinä oli tota nyt sitten vähän ihme väite tosiaan, että jokerit nyt sitten olisi paikka vielä auki. Paikka auki, mutta pelaajilla on vähän niin kuin jostain kesän puolelle jo, että ei tota hanskat löyty tiskiin ja M-kisatkaan ei M-kisojakaan tule. Eli sen kohu eli jääkiekkoliiga KHL on yksi harvoista kiekkosarjoista, joka ei ole lyönyt hanskoja tiskiin maailmalla leviävän koronaviruksen takia. KHL nyt johtoportaasta on lauottu varsin kovia puheenvuoroja, jotka ovat käsitelleet myös sarjan ainoa suomalaisseuraa. Jokerit vetäytyi pois liigan pudotuspeleistä sen jälkeen, kun Suomen hallitus ja paikalliset viranomaiset olivat tehneet ohjeistuksia koronavirusepidemiaan liittyen. Jokereiden lisäksi myös kazakstanilaisseura Baruss Astana jätti leikin kesken. Mitäs niin kuin Ride voi tätä kommentoida, että on
että mukaan mukana, että onko tämä vähän niin kuin tämä on toiveajattelua vai? On tämä kyllä. Mä sanon, että tämä on toiveajattelua, että en usko, että jokerit lähtee tähän leikkiin. Että... Mä ihmettelin tätä juttua, kun tämä tuli esille, että mikä tämä tämmöinen on. Ja... Sitten mietiskelin, niin tulin siihen päätökseen, että toivottavasti jokerit ei lähde tähän. Että... Kun jokerit on nyt lähtenyt pelaajia ulkomaille tai lähtenyt lomalle, tai... niin että et, jos ne on nyt päättänyt, että yhtäkkiä jokerit tulee takaisin, niin tulisi aika vaikeaa niin kun kasata se joukko ja sitten taas aloittaa kaikki alusta. Ja... Joo, ja kyllä se ei ole mitään helppoa yksinkertaista, että siinä on niinku pelaajia, että sitten onko ne fyysisesti enää valmiita, että onko se mennyt vähän ohitte se tempo mennyt siinä ja niinku semmoista, että sitten ei ole kyllä mitenkään, ei sitä noin vaan lähdetä pelaamaan jotain kautta, että kyllä se pitäisi olla niinku pelejä paljon takana, eikä mitään tuommoista päätöstä. Ja ennen tätä jokerit on selviytynyt pudotuspelien toiselle kierrokselle, heidän ja Pietarin SKAn välinen sarja ei kuitenkaan ehtinyt käynnistyä. Tuoreeltaan KHL:n ylimääräistä johtoa on heitetty vapaisinta järä. Mitäs tää ihan kumma sana? Niin KHL:n puheenjohtaja Aleksei sanoi, että miksei jokerit ja Parrus haluaisi, ne voivat päästä vielä mukaan, että se on KHL-johtoportaasta ihan tämmöistä puhuttu, että onko tämä sitten jonkun vaan sanonut jonkun kommentin ja sitten se on sitten mediassa noteerattu tämä kommentti, että hyvin helpostihan näin tässä käy, että... Niin. Mä sanon, että aika älytön kommentti, että... Niin, mutta siis, että sä annat jonkun kommentin tavallaan, että no voishan ne ehkä, ja sit siitä tehdään iso juttu, että vai sanot ehkä. Sit se ehkä niin, on kyllä. Mikä ehkä, se ehkä? Ehkä on kyllä siis medialle. Niin. Niin. Kyllä se media laittaa aina nämä toisen rattaat tai kolmannet rattaat tähän. Jokereiden hyökkää Marko Anttila hämmästyy kommentista, ja ihme touhu Anttila totesi Simoren Urheilusuorassa. Joo, tämähän tulikin tuossa videolla, mutta siis kyllä vähän outoa, että kyllä se on niin median touhua, että saadaan niin kuin, vähän niin kuin mehevä juttu tällä aikaa, niin sehän varmaan tässä aika paljon on, että kun ei jos nyt muutakaan, ei jos muuta kirjoittamisen aihetta niin kuin. Koronavirus on, niin se on, että sitten se otettu. Ja sitten niin kuin muualla ainoastaan NHL on tauolla. Myöskin KHL lisäksi Suomessa SM-liiga päätti jo tovi sitten perua loppukauden koronaviruksen luoman epävarmuuden takia. Se oli oikea päätös mun mielestä. Turvallisuus yli. Turvallisuus on nyt se, ja pelaajien terveys se kaiken ajan on. Mutta KHL ja NHL kaltaisessa sarjoissa se ei, ei sitä kautta noin vaan lopeteta, että siellä puhutaan niin isoista rahoista. Että kyllä. Siellä ei ole tämmöistä, siis siellä pitäisi olla joku siellä pitäisi olla sitten joku kriisirahasto, mistä maksetaan joukkueelle sitten, jos sattuu tälleen käymään, niin se avataan se kassa silloin siinä vaiheessa. Mutta tämmöistä ei varmaan ole kummallakaan liikalla olemassa, että... Joo, tästä ei varmaan ole sitten enempää mitään kommenttia varmaan. Ei ainakaan, ei ole mulla ainakaan. Näin Ilveksen aiheeseen sitten, että... Ilves hankki kohupelaajan ja CHL-mestarin uuden valmentajan samalla kertaa julki. Tuo on varmaan aikana, että siinä voi olla SM-liigakauden päättymisestä tuossa videolla, että jääkiekon SM-liigassa pelaava Ilves on hankkinut hyökkäjän Taavi Vartiaisen, Joni Ikosen ja puolustajia Santeri
Oirolan tamperelaisseura tiedotti myös uusista hankinnoista valmennusryhmään. Vartijan ja Oirala liittyvät Ilvekseen 2+1 vuotisella sopimuksella ja Ikosen kontrahti on 2-vuotinen. SM-liiga kurinpidollekin on tuttu kohupella ja maineessa oleva Vartiaisen 25 on edustanut koko aiemman liigauran pelikanssia ja pelannut pääsarjansa kaikkiaan 270 runkosarjaottelua tehoilla 20+30-50 yhteensä tosta niin. Joo, mitäs tota tämmöisestä, tää on varmasti aika hyvä hankinta tossa, että ottaa tohon vähän niinku vähän pehmentävänä aiheena tohon, että kun että näet sitä koronasta koko ajan, mutta että tämmöisen keskellä hankitaan tietenkin, että sitten onko se tuo palkkaus sitten, se ei varmaan sitten, ja milloin sitten jatkuu kausi, niin, tai niinku alkaa sitten. Niin. Ikonen 20 puolestaan siirtyi Ilvekseen Kalpasta viime kauden loukkaantuminen vuoksi kokonaan menettänyt. Ikonen on pelannut aiemmin myös Ruotsissa Flörnässä, jossa hän voitti 2016-17 CHL-mestaruuden Montreal Canadiensissa varasi Ikosen 2017 NHL-varaustilaisuudessa toisella kierroksella varausnumerolla 58. Siinä löytyy aika varmasti aika hyvä hankintana. Onko se mitään tietoa tästä tarkempaa? Että no ei yhtikäs mitään. Joo, mutta tuossa on kuitenkin tämmöinen tiedottajana tuossa, että tota aina tota, niin varmaan itselle hirveästi tietoa tuosta hakenut, mutta kyllä nämä tiedot tuossa, että mä en ole edes nähnyt tuommoista tänään. Että joo, mutta se on tuossa kuitenkin on nyt sitten, varmaan moni katsoja varmaan ehkä tietääkin ehkä paremmin, että sori katsojalle, kun en ole nähnyt tuota kommenttia. Mä oon ollut niin vähän tänään puhelimella, että mä oon keskittynyt vaan muihin juttuihin sanottuna. Joo. Teitä varmaan sitten enempää varmaan tuossa varmaan sitten. Mä oon kun tota tässä aika hyvin tota. Mut varmasti hyvä hankinta tuossa tämmösen tilanteen. Joo, tämmösen, tällaisen tilanteen alla, kun on tommoset, ettei tiedä missä sitten on näitä uusia pelaajia ja mitä sitten pitäisi hankkia, mitä ei, että joo, mennään sitten tuota Varmulan puolelle tossa ja F1-pomo pamautti pöytään rohkean arvion, näinkö monta kisaa pystytään ajamaan koronakaudella. Maailmalla leviävä koronaviruksen virustartunta on pistänyt F1-sarjan totaalisesti jäihin. Tänään maanantaina varmistui, että Assen Parinin pakussa ajettava GP siirtyy eteenpäin. F1-sarjan pomo. Joo, sano vaan. Sarjan pomo, mä en tuossa ottanut, mikä toi nimeä, mutta tota sarjapoma iski kuitenkin pöytään varsin rohkean arvio siitä, kuinka monta kisaa tällä kaudella pystytään ajamaan. Joo, sitten tota F1-toimittaja F1-toimitusjohtaja mukaan kisojen siirto ja perumisuhka on yhä oleellinen. Odotamme silti yhteiskumppaneiden kanssa, että kausi alkaa jossain vaiheessa kesän aikana. Muokattu kalenteri sisältää 15-18 kisaa. Ensimmäinen tällä kertaa kalenterissa oleva kisa on 12-14.6. järjestävä Kanadan GP. Joo, tossa aikamoista. On aikamoista. Mitenkä siinä ja sitten tuon syksylle saattaa tulla se toinen aalto. Niin. Sehän on vähän pelätty, että se tulisi se tää toinen aalto, se sotkisi lisää noita lisää sotkisi näitä eri kalentereita. Tai niin, tätä
urheilua ylipäätäänkin. Että... Harmi, kun niitä joudutaan perumaan, olisi kiva ollut katsoa niitä tai edes seurata, mutta nyt kun noita perutetaan, niin aika harmillinen tilanne. Mä ymmärrän tuon koronasuhteen, että ne perutetaan, kun turvallisuus on A ja O siinäkin. Joo, että Kansainvälisen autoliiton vian sääntöjen mukaan F1 on ajettava 8 kisaa, jotta mestaruus voidaan jakaa. Että se sitten, jos se ei muuta, niin se sitten ajettaisi 8 kisaa vaan. Että se melkein, että jos sitä tuota muuta ei siihen oikein keksitä, niin... Täytyisi vaan toi tauti kyllä ensin saada kuriin, että... Vastaavaa ei ole vissi Formula 1 historiassa tapahtunut, että 50-luvulta kun on ajettu, niin ei ole kyllä tämmöistä näin pahaa sattunut, että on jouduttu kisoja kokonaan perumaan, että kaikkea muutahan sitä formuloissa on sattunut historiansa aikana, että siellä oli, että se on melkoista myllerrystä ollut koko sarjan historian aikana, että siellähän on niinku, ja miten niinku esimerkiksi Formula 1 niinku se oli, miten se ennen vanhaa ollut se, että se ei ollut demokratiaa, että se oli diktatuuri täydellinen, että kisa ajettiin, oli sitten olosuhteet mitkä tahansa, että kisa ei voitu perua, ja siellä oli niinku näillä vanhoilla radoilla esimerkiksi oli vettä satoi ihan kauheasti, tai se yksikin, se Spaassa, Franco Spaassa, se 20 kilometriä pitkä rata, niin kisa ajettiin ja Niki Lauda ajoi radalta ulos, ja se oli loukkaantui tosi pahasti, ja se oli vain kuljettajien päätöksellä, tai niinku, ja myös sarjan päätöksellä, että ajetaan nyt se kilpailu vaan, ja yksi loukkaantuu ja tuu teholle siitä sitten. Että tämmöistä ei nykyään ole, että se on paljon pahempaakin ollut, mietis jos tämä olisi sattunut silloin, niin ne olisi varmaan ajanut siitä koronasta huolimatta. Niin, ei ne olisi varmaan. Et silloin niin tämä demokratia on kuitenkin lajissa nykyään, että sehän on ennen semmoinen täydellinen diktatuuri koko lajissa. Että... Joo, mutta vähän sitten, vähän, taas vähän niin kuin vähän parempiin aiheisiin kuin tuon koronaan, niin sunnuntaina tosiaan niin F1 uusi virtuaalikisa otettiin innostuneesti vastaan, katselumäärät miljoonissa, eli Formula 1 järjesti tämmöisen virtuaalikisan. Pitäisikö toi videon pätkä tuosta katsoa, tää vaan reilu 2 minuuttia. Tässä ainakin olla tää kyseistä materiaalia, tää oikein. Katsoin kisaa vähäsen aikaa, mutta oli pakko mennä nukkumaan sitten. Keeping up with the Kardashians. Uudet jaksot 27. maaliskuuta alkaen C-moressa. Formula-lähetyksen tarjoaa Delta Drive. Kilpailukykyisin tapa autoilla. Liikkumisen vapautta. Deltasta. We'll see if he's lined up there in 18th place. We're on board with Johnny Herbert, who's going to be starting in 15th place. Tämä oli aika mielenkiintoista seurata virtuaalista varmaa. Pari ohjelmaa mä oon kattonut näitä juttuja puhellaan. Nämä on aikamoista rommuraulut.
Ei varmaan ole helppoa ja ihan niinku... Ai. Ja ees tässä nyt kävi niin, että ne nörpeillekin hävis tota noin varmulla kuskit. Joo, muistatte ne kyllä. Ja tässä nekin tämänkin käydään, että vaan 14 kierroksen kilpailussa. Mä en muista ketä sen voitti, mutta aika upea suoritus siltä, kun sen voitti. No, tietysti mä. Joo. Joo, tosi on se virtuaalikisa. Formula 1 järjesti tämmösen, ensimmäistä kertaa tämmösen virtuaalikisa. En katsonut itse tosiaan sitä, mutta sunnuntaina oli tota tämmönen. F1 lanseerasi uuden virtuaalikisatapahtuman sunnuntaina, joka herätti heti kiinnostusta katsojien joukossa. F1 on rakentanut ohjeistoimintaansa poikkeusaikojen keskellä. Autoirheilun kokonaisuudessaan pysähdyksessä koronaviruksen takia. F1 tiedotti tänään jälleen uudesta kisamuutoksesta, kun kesäkuun alussa ohjelmassa ollut Assenpairin GP siirtyy myöhempään ajankohtaan. Bakussa järjestetty kisa oli jo 8., joka on siirretty tai peruttu koronaviruksen takia. Joo, tää on aika lyhyt tossa. Mitäs siinä on? Mitä? Sano vaan. Epävarman tilanteen keskellä F1 on yrittänyt tuoda tarjolle muuta ohjelmaa. Sunnuntain F1 järjesti ensimmäinen virtuaalikisa, johon osallistui muun muassa McLarenin Lando, Norris, Williamsin Nicholas. Ja mukana oli myös useita ex-F1-kuskeja ja julkiksia. Uusi tapahtuma keräsi kiinnostusta myös yleisön puolella. F1:n oma YouTube lähetys keräsi yli 1,3 miljoonaa näyttökertaa. Facebookin puolella lähetys keräsi 700 000 näyttökertaa. Tämän lisäksi tapahtuma näytettiin eri maiden televisioyhtiöiden Suomessa sunnuntain kisa välitettiin Siimoren kanavilla. Katsojen kiinnostus välittyi myös yksittäisten osallistujien kohdalla. McLarenin brittikuski Londonia jakoi vitsin kanavallaan lähetyksen omasta vinkkelistään. Norrisin lähetys oli koko palvelun suosituin sunnuntain aikana. Avaustapahtuma on ja kisa voittoa jo F2-kuski. Olisi näitä vaikeita nimiä, musta tuossa kuitenkin on se. Joo, ei, se ei tarvitsisi aina jossain vaiheessa. F1 seuraava virtuaalikisa järjestetään 5. huhtikuuta. No niin. Tästä ajattelee, että virtuaalisesti joudutaan nyt sitten kilpailemaankin, kun on koronaa. Niin... Toi oli aika hauskaa katsoa, kun on joku amatööri, niin kuin ihan joku laulaja tai kokki tai... Niin kuin vaikka minä menisin ajamaan tonne, niin ei siitä tulisi mitään. Niin sä voit, silti... voit kotoa osallistua siihen. Niin, mutta mä en osaa saada yhtään. Niin. Joo. Ja sitten vois KHL ja NHL tehdä kans sitten. Pelataan nää playoffit virtuaalina. Se olisi kyllä hauskaa katsoa. Niin, sitten siellä olisi muitakin kuin pelaajilla, sopimuksilla olevia pelaajia. Joo. Joo. Sitten onko se täällä tullut kommentteja tai ihmisiä? Katsotaanpas tuolta, onko niitä tullut mitään lipsi. VK:ssa monesti jotkut saattaa kommentoida siinä ryhmässä sitä silleen, että
se tota näkyy vaan siinä. Mitenkäs se on siinä? Että ne tulee siinä ryhmässä näkyy ne kommentit vaan, että ne ei tule tähän suoraan. Okay. Rekisteröityneitä vain yksi, mutta 62 on niinku kattonut, että ne on sit varmaan noita joku johonkin jaettu tai jonkun ryhmän kautta sitten ilman tiliä katsovia henkilöitä. Tässähän näkyy vaan nämä rekisteröityneet käyttäjät. Joo, no sitten jatketaan tuota Tokion olympialaisista. Tokion olympialaiset siirtyvät ensi vuoteen. Joo. Tämä oli odotettava uutinen, tota, että... Onkohan toi kuinka... 23. maaliskuuta, tää on varmaan tuore linkki varmasti tota niin. Hyvää iltaa tulosruudusta. Kesäolympialaisten pitäisi alkaa Tokiossa 24. heinäkuuta, mutta kansainvälisen olympiakomitean jäsenen Dick Poundin mukaan kisojen lykkäämisestä on jo päätetty. Virallisesti asiasta ei ole tiedotettu, mutta kisojen siirtyminen koronaviruksen vuoksi vaikuttaa hyvin todennäköiseltä. Useat maat ja urheilijat painostavat KOK:ta nopeisiin ratkaisuihin. Muun muassa Kanada ja Australia ilmoittivat jo, etteivät ne aio lähettää urheilijoitaan Tokioon. Japanin olympiakomitean puheenjohtaja Yasuhiro Yamashitan mukaan tilanne on erittäin hankala. Kansainvälisen olympiakomitean jäsen Dick Pound kertoi myöhemmin yhdysvaltalaismedia USA Todaylle, että päätös siirtämisestä vuodelle 2021 olisi jo tehty. MTV:n uutisaamussa tänään vierailut Suomen olympiakomitean huippu-urheiluyksikön johtaja Mika Lehtimäki kertoo, että yli 200 maata ja 30... Siellä on varmaan tehty kaikki valmiiksi ja niin. Ei siirretä sormia napsauttamalla. Laikamoiset. Siellä on 33 kansainvälistä lajiliittoa, joiden kilpailukalenteri on tietysti naulattu vuodelle 2021 ja niin, ja siitä eteenpäin, että mikä väistää ja miten väistää. Huippu-urheilijoiden harjoitusolosuhteet eivät ole lähellekään ideaalia, vaan erilaisiin kompromisseihin on jouduttu ryhtymään. Terveys määrittelee lopulta kaiken, ja sen lisäksi olympialaisten siirtäminen olisi hyväksi myös urheilullisesti. Me puhutaan tämän hetken harjoitusolosuhteista, ne on kovin erilaiset eri maissa. On liikkumisrajoituksia ja niin edelleen, ja niitä tulee varmasti lisää, todennäköisesti myöskin Suomessa. Lisäksi sitten tämä karsintasysteemi, että nyt meillä on mennyt suurimmassa osassa lajeista jo peruttu niitä kilpailuja, joiden kautta olympialaisia urheilijat sitten valikoituu ja jouduttaisiin takaisin laskentaperusteisiin. Ja vaikka niitä tehtäisiin kuinka urheilullisin perustein, niin se on aina tietynlaista mielivaltaa siitä jo aikaisemmin sovitusta, että myöskin nämä urheilulliset perusteet puoltaa kisojen siirtämistä. Kansainvälinen olympiakomitea tekee virallisen päätöksensä Tokion kisojen kohtalosta 4 viikon kuluessa, todennäköisesti jo aiemmin. Formula 1 kauden alku lykkääntyy. Joo, siinä tota, ja päätös on siitä on kyllä tehty jo, että ne tosiaan siirtyy. Eli Tokion olympialaiset järjestetään ensi vuonna ja Japanissa. Japanin pääministeri Shinzo Abe vahvistaa Reutersin mukaan. Siirron taustalla maailmanlaajuinen koronavirusepidemia. Ape keskusteli siirtämisestä kansainvälisen olympiakomitean kokon puheenjohtajan kanssa tiistaina. Apen mukaan suostuu kisojen lykkäämiseen vuodella. Japanin pääministeri linjaa, että kisat järjestetään viimeistään kesällä 2021 Tokion kuvernöörin kaiken mukaan kisoja kutsutaan tästä huolimatta Tokio 2020 nimellä. Koronavirusepidemia on käytännössä pysäyttänyt urheilumaailman. Kisat piti järjestää 24. heinäkuuta 9. elokuuta.
olympiapäätöstä odotettiin jo aiemmin ja kokoon sitkeä linja kisojen pitämisestä suunnittelun aikaväli ehti kerätä paljon kritiikkiä. Joo, eli ne kisat on ensi vuonna, mutta ne on niissä on eri vuosiluku nimenä vaan, että 2020 nimellä. Niin. Se oli ihan odotettavissa toi päätös. Ei siinä mun mielestä mitään ongelmaa tule, mutta voi tulla niille, jotka on niinku järjestänyt tätä. Niin, niin että se olympiatuli on sitten siellä jo valmiina odottamassa jo. Niin. Että sitä ei tarvii enää hakea sitten. Enpä tarvii sitten varmaan niille järjestäjille tulee kauhean. En tiedä mikä on tilanne. Niin. En osaa sanoa tähän ainakaan nyt vielä mitään, että joo. Tässä sitten otankin jäänyt tonne. Joo, mennään sitten vähän urheilijoiden tunnelmiin. Suomalainen yleisurheilutähti Maria Huntiko 23 käänsi rajun olympiauutisen edukseen. Voin tapella kärkisijoista. Siis tämähän on niinku yleisesti niinku sanoit, että tämä urheilijalle sehän on kova syykkinen, jos on niinku psyykkisesti vaikea, jos on niinku tulee jotain, että kisoja ei siirrettäisi. Ja sitten kun ne siirretään, niin se vähän on aikamoinen helpotus sitten. Toki on kesäolympialaiset siirtyvät vuodella eteenpäin kesään 2021 maanantaina kansainvälinen olympiakomentajan jäsen kertoi, että kisojen siirrossa oli päätetty jo tiistain Japanin pääministerin vahvisti, että kisat siirtyvät vuodella eteenpäin. Nyt kun tietää, että kisoja ei ole tänä vuonna, voi alkaa valmistautua siihen, että ne ovat ensi vuonna. Ottelija löysi kisojen perumisesta myös positiivista puolia. Nyt on vuosi enempää aikaa valmistautua ja voi olla parempi ensi vuonna. Tuli enemmän sellainen fiilis, että ensi vuonna voin olla siellä tappelemassa kärkisijoista. Mielelläni haluan kääntää kaiken optimistisesti. Näin se vaan on. Joo, kyllähän se on, että jos näin, että ruvetaan, sittenhän tulee vaan sitten, siellä voi tulla loukkaantumisia ja stressitaso on huono, jos sitten valintaperusteetkin joutuisi muuttamaan ja ei se oikein, se on psyykkinen puolikin aika, täytyy olla myös kunnossa, että pystyy niinku kilpailemaan ylipäätään, että 400 metriäkin niinku laitetaan semmoista juokseen, niin se on melkoista nykimistä, jos siellä on stressitaso on päin persettä, niin et sä kyllä mitenkään juokse nykimistä koko 400 metriä ja tulee huonoja aikoja. Ja sitten jos on reinattu vaan kotioloissa, niin ajatkaan ei ole kovin hyviä sitten. Ja kyllä se helpotus on tommonen, että se on sitten saatu, on siirretty. Huntington ei ollut vielä varmista paikkaansa olympialaisissa, sillä hänen viime kauden tekemänsä ennätyksensä 6339 pistettä uupuu vajaat 80 pistettä olympiarajasta. Tulos oli tarkoitus tehdä kevään ja kesän kilpailussa, mutta siitä on jouduttu perumaan epimedian leviämisen takia. Se oli ainoa asia, mikä mietitytti, että onko mahdollista tehdä rajaa. Toisaalta tiesin koko ajan, että jos ne olympialaiset järjestetään, olisi joku kisa mahdollista tehdä, silloin olisi pitänyt näyttää, että on paikan arvoinen. Sisäliikuntapaikkoja on suljettu Suomessa koronavirusepidemian vuoksi, mikä on rajoittanut myös urheilijoiden harjoitusmahdollisuuksia. Huntingtonin harjoitteluun asia ei ole ollut suurta vaikutusta. Hän on päässyt harjoittelemaan Tampereen
Kauppi Sport Centerissä ja tehnyt paljon harjoituksia myös ulkona. Ulkona on ollut aika täydellinen sää melkein kaiken nopeus- ja punttitreeni lukuun ottamatta myös pystyy tekemään ulkona. Kun olympialaisten peruuntui, siirtyi Huntingtonin kauden pääräntä. Mitä sitä osaa sanoa, kun tuo... Onko tossa kirjoitusvirhe? Ai missä? Päätähtäin siis on Pariisin EM-kilpailujen elosyys-elovaihteessa. Joo. Lukee paljon, niin vähän menee vähän sekaisin. Ei se haittaa. Joo, omituisia sanojakin. Mutta siitä että kyllä se on, ja sitten kun tämmöisen pisteen, 80 pistettä puuttuisi, niin ja sitten ei pääsisi kisoihin mukaan, että raja rikkomatta, niin kyllähän se tuommoinen siirretään niitä kisoja sitten ensi vuoteen, niin auttaa tosi paljon tuommoinen. Kyllä. Mitä sä, Ride, ajattelet tuommoisesta, että jos siinä pitäisi hirveällä aikataululla pystyä tekemään se raja, ja eikä millään sitten tuleekin, että kisat on sitten kuitenkin siirretty ensi vuoteen, niin se on aika monen helpotus. Kyllä. Se on niin kuin, joku olisi niin pahasti pielessä, niin sitten kun sä tiedät, että kaikki on ok, niin se on... Aha. Et se on hyvä nyt noille urheilijat, että ne saa treenata kunnolla. Ja ainakaan niiden tarvitse stressata nyt liikaa siitä, että onko ne olympialaiset vai ei, vai milloin ne pidetään vai pidetäänkö ne ollenkaan. Näin mä sen näkisin. Joo. Ja koronavirus luo uhan monen nyrkkeilijän uralle. Huippumanagerilla suuri huolenaihe. Kaikki menee täysin sekaisin. Joo, toi nyt olympialaista toi nyt. Voisi sieltä katsoa uudestaan. Katsotaan tätä nyrkkeilyn. Aha, nämä mainokset täällä pomppii tässä. Nyrkkeilyn promoottori ja manageri Edie pelkää koronavirus aiheuttavan tauon tuovan useiden nyrkkeilijöiden eteen liian suuria haasteita. Koronavirus on saanut koko urheilevan maailman liki täysin pysähtyksiin. Totaalinen tauko tuo mukanaan suuria haasteita varsin yksilöurheilijoille. Pahimmillaan urheiluottelutauot saattavat venyä jopa syksyyn, jos virus ei saada virusta saada kuriin. Joo. Puhutaan nyrkkeilijöistä, niin sehän on kontaktilaji, missä niinku siinähän lyödään vastustajaa, niin ei vihassa, vaan niinku se on ihan kilpalyömistä, niin siinä pitäisi olla hyvässä kunnossa ja se pitäisi olla se tekniikkakin, niin ei ole sitten, että ei se voi vähän kärsiä kyllä aika paljon sitten. Nyt tietysti kotiin varmaan sen nyrkkeilysäkin kyllä saa, mutta ei se nyt korvaa varmasti kyllä hirveästi kyllä saa korvattua jotain niinku ihan oikeita fyysisiä harjoitteita. Näkyis tää mun naama taas tää, onks tää? Joo, näkyy ihan hyvin. Joo, okei. Oho. No niin, Rite sählää tosta. Joo. No niin. Jos tämä jatkuu tähän. Ota. Mä otan sen nyt näin. Niin. No niin. Jos tämä jatkuu syysloka, marras tai joulukuulle, meillä on ottelijoita, jotka eivät ole otelleet tänä vuonna. Pohtii Reutersin mukaan. Herde pelkää, että jos... Saat sä laitettua sitä mitenkään silleen, että se ei kohise. Onko se kohiseeksi? Se kuuluu aika monen ääni, kun sä liikuttelet sitä. Ai, nyt mä yritän olla koskemaan. Joo, pelkää, että useat lupaavat ottelijat joutuvat taipumaan taloudellisten ongelmien edessä.
ja lopettamaan uransa. Kärkipään ottelijat ovat turvassa, mutta läpimurtoa tekevät pienempien hallien ottelijat. Uransa aloittelevat ja ilman sponsoreita ottelevat nyrkkeilijät kohtaavat suuria huolia. Eli siellähän on aika... Tää on aika... Siis tää puhutaan jo aika isoista jutuista jo tämmöisessä. Kyllä. Se joutuu vielä hanskat tiskiin ja vaihtaa jotain muuhun lajiin. Ei oo ollenkaan niinku... Ei naurata. Et korona, ei naurata. Koronavirus voi niinku tuhota tämmösten urheilijoiden niinku koko ura. Ja sitten niinku... Niin, hakemaan oikeita töitä sitten. Tai niinku ihan tavallisia töitä, että pystyy jollain sitten... Niin, että... Se ei tule tuloksia, niin se joutuu sen kämpäänkin myymään sieltä. Mä vähän suoristan tätä. No niin, nyt joo. Tää. Tää on vähän vinnokkinasta. Heidän täytyy luopua nyrkkeilystä ja mennä töihin. Se on sydäntä särkevää joillekin, joka yrittää elää unelmaansa. Useat nyrkkeilijät ovat ponnistaneet ammattilaiskehiin vasta niitettyään menestystä. Amatööreissä olympialaiset ovat olleet lupaaville nyrkkeilijöille hyviä ponnistuslautoja ammattilaiskehiin. Tätä polkua ovat tallettaneet esimerkiksi raskaan sarjan huippuiskijät. Harmittelee myös tiukasti olympialaisten otteen töitä tehneiden urheilijoiden kohtaloa, sillä kisat siirtyvät maailmalla vallitsevan koronaviruksen vuoksi toiseen ajankohtaan, tai ne perutaan täysin. Joo. Ne on aika järkyttävästä puhutaan tuommoisessa, että niinku tommonen, että jos loudut lopettamaan uran sen takia, että tota ei oo nyrkkeilijöitä, nyrkkeilykisoja ei oo ollut ja eikä oo sitten niinku muutenkaan sitten nyrkkeilyssä, niin niitä kisoja ollenkaan sitten, niin vuoteen ainakaan, siinä, jos menee pahasti, menee syksyyn, niin siellä joillakin sitten, niin siellä sitten rahat loppuu joillakin, se joutuu menemään töihin ja ura loppuu siihen. Et se on aika... Kyllä. Yksittäiselle urheilijalle aika paha juttu, mitä se tota rideeltä kuulostaa, että aika järkyttävältä. Jos sä oot satsannut, että sä oot huippunyrkkeilijä, niin yhtäkkiä sulle tulee sanomaan, että sori vaan, että sun pitää mennä oikeasti, että ei sulle mitään mahdollisuutta nyrkkeillä. Niin jos mä olisin nyrkkeilijä, niin varmaan ottaa pannua sitä ja kunnolla. Mutta tässäkin on varmaan se, että urheilijoille terveys otetaan esiin, tai niin kuin niin, että... Ja siinähän sitten käydä sitten niin kuin Rockille, että siinä lopussa niin sä joutuu myymään sen hienon asunnon pois ja kaikki, että tässä voi ihan oikeasti ihan käydä. Täytyy jo toivoa, että tolle ei kävisi sitten kenellekään, että se ei kuitenkaan toivottavaa ole, että voisi sitä urheilua harrastaa ja sitten ihan ammattilaisenakin, että ja sitten jos Suomessakin, Suomen kokoisessa maassa alkaisi tapahtua tuommoista, niin meillä ei ole nyrkkeilijöitä sitten missään. Ei ainakaan uusia, että sitten ne ei ole ammattilaissopimukset, niin ne tietenkin on siellä, mutta uusia lupauksia ei ole sitten tulossa. Sitten kun ne lopettaa, niin ei ole suomalaisia edustajia. Siihen menee sitten,
ei siihen riitä 10 vuottakaan, että sieltä uusia tulee sitten. Se aika pitkä jakso, että joku urheilulaji toipuu, niin jos se täysin kuolisi, niin jos vaikka, niin vaikka mäkihypystäkin katoissa, niin mäkihypyssähän se on nähty se. Että kun sieltä ne katoo, ne lupaavat hyppäjät katoavat, niin se on yllättävän pitkä, että se saadaan korjattua, että menestyvät urheilijat voidaan saada Suomeen taas sitten, niin kyllä se on, millä se kelkka saadaan sitten käännettyä. Ja sitten jos nyrkkeily on vielä yksittäisurheilua, niin että ei niitä lupauksia noin vaan synny, että se kenestä vaan ei ole nyrkkeilijäksi. Että jos mä menisin nyrkkeilään, niin ei tulisi mitään. Ei. Joo, et siinä että joo, että se mitä sä niinku kommenttia sanot siitä, että jos pitäisi niinku elvyttää joku laji, joka on Suomessa vaikka kuollut Suomen kokossa maassa, niin kyllähän se kestää aika kauan, että se saadaan elpymään, varsinkin nyrkkeilystä puhutaan, jos se kuolisi vaikka kokonaan. Se haluttaisi elvyttää, niin ei se tapahdu 10 vuodessakaan. Niin, pitää olla hyvä nyrkkeilijä, jos aikoo niinku nousta. Mm. Niinku vaikka, niin. Suomessa on nyrkkeily aika hyvää tällä hetkellä, niin en tiedä sitten, jos kaikki urheilu joudutaan lopettaa, niin mitä sitten. Niin, mutta toivoista, mutta se mietitään näitä aloittelevia, niin aloitteleville se on tosi paha tuommoinen tilanne, että jolla ei ole niitä ammattilassopimuksia ja sponsoreita, niin se on aika paha tuommoinen koronavirus, että se voi tappaa sen koko harrastuksen. Mm. Tietysti yksi keinohan siinä on sitten, että no, se voi vähän vaikeeta, että käydä töissä ja sitten nyrkkeillä. Se ei oikein varmaan tänä päivänä onnistu oikein semmoinenkaan vaihtoehto. Siinä jää reeni kerratkin kärsii sitten jo. Niin. Joo. Joo, jalkapalloaiheella sitten tuossa jatketaan, niin Arsenal lopetti harjoitukset täysin Englannin pelaajayhdistys valmiina tyhjien katsomoiden eteen. Meillä on sopimuksia, joita on noudatettava. Iso-Britannian ammattilaisjalkapalloliitto PFA on valmis pelaajien tyhjien katsomoiden edessä, jotta saataisiin pelattua kunnialla loppuun. Englannin ja joidenkin Euroopan maiden jalkapallosarjat ovat tällä hetkellä keskeytettynä koronavirusepidemian vuoksi. Ainakin 30. huhtikuuta asti tilanne epävarma jo monetkin osalta, mutta pahimmassa tapauksessa kaudet jäävät pelaamatta. Joo, ja sitten tosiaan niinku tää. Joo, ja Arsenal jo. Arsenal pistänyt ne reenitkin ja noin kaikki pistänyt kokonaan jäihin, niin varmasti vaikuttaa. Kyllä. Joukkueeseen, että me lepäämään vaan. Hä? Me lepäämään vaan. Niinpä. Ideaali maailmassa pelaisimme yleisön edessä, mutta luulen, ettei se ole edes vaihtoehto. Emme ole idea maailmassa. Pelaajat, joille olen puhunut, ovat hyväksyneet sen, mikä ikinä tapahtuu. Jalkapallossa on kyse kannattajista, mutta todellisuudessa pelaajien tulot määräytyvät suurimmilta osin televisiorahoista. Meillä on sopimuksia, joita on noudatettava. Tällä hetkellä pelaajat haluavat
tutkia realistisia vaihtoehtoja kauden loppuun pelaamiseksi. Toistaiseksi tyhjille katsomille pelaaminen vaikuttaa todennäköisemmältä vaihtoehdolta. Jos se on ainoa tarjous, joka meillä on kauden loppuun pelaamiseksi, niin asia on sitten niin. Joo. Onhan ne TV-sopimukset tietysti, mutta siitä katoo se perinteinen urheiluhenkikin sitten täysin. Kyllä. Ei ole niitä huutavia vaneja siellä. Mä katsoin esimerkiksi urheilua. Mä en nyt viitti sanoa mitään, niin se selostaja sanoi, että se ei ole koskaan nähnyt näin hiljaista urheilutapahtumaa. Ei missään maailmassa, missä on käynyt, niin se oli vaan, että onpas täällä hiljaista, että missä niin kuin noi katsojat on. Sitten se on niin kuin tämä koronatilanne on näin paha. Niin. Joo, Arsenal ei harjoittele. Tilanne Englannissa on tällä hetkellä koronan vuoksi täysin arvoitus. Koronavirus on vallannut jalansijaa varsin Arsenalista, kun joukkueen päävalmentaja Mikkel sai koronavirustartunnan. Ja päävalmentajakin sitten saanut koronaviruksen. Tästä johtuen joukkue 14 päiväksi karanteeni. Englannin jalkapallosarja ovat tällä hetkellä pysähdyksissä ainakin 30. asti. Vaikka Arsenalin karanteenikin onkin jo päättynyt, ei se aio palata ainakaan vielä joukkueharjoituksiin vallitsevan tilanteen vuoksi. Tämänhetkisten tilanteen tuloksena olemme varmoja, että olisi sopimatonta ja vastuutonta pyytää pelaajia pelaamaan tällä hetkellä. Tästä johtuen miesten edustusjoukkueet, naisten joukkueen akateemisen pelaajat pysyvät kotona, Arsenal toteaa tiedotteessaan. Arsenal kertoo myös maksavansa normaalista työntekijöiden palkkaa, vaikka sarja onkin tauolla. Ainahan pitää maksaa palkkaa, on tilanne mikä on. Niin, se on kyllä toi on, eikä sitten kyllä varmaan sitten ihan kannata kyllä sinne lähteä, jos tämmönen tilanne päällä. Niin. Ja no aika isosta joukkueestakin puhutaan, niin onhan toi jo. Aika iso juttu tommonen jo, että. Miltä sä kun se jalkapalloa seuraatte tämmönen uutinen, että joukkue kokonaan vetäytyy harjoituksistakin jopa, että. On se järkevä päätös, kun on korona liikkeellä, että. Mä uskon, että kun korona hiljenee, niin sitten taas alkaa nämä kaikki normaalisoitumaan nämä urheilujutut ja toivottavasti näin käy, että mä vaan odotan, kun mä oon niin urheilufani ja sitten kun kaikki perutetaan, niin sitten vaan raapii päätä koko päivän, kun ei tule niinku mitään urheiluja. Ja mä ymmärrän niitä, jotka on tilannut urheilupaketteja TV:seen tai ihan mihin vaan, niin yhtäkkiä kun ei ole mitään urheilua, niin sitten on vaan, että jaha, mitäs nyt pitäisi katsoa, tai pitäisikö lähteä ulos lenkille, tai mitä pitäisi niin kuin ylipäätänsä tehdä, niin on aika paha tilanne. Joo, ja miten se sitten voisi niin kuin jalkapalloilijoihin, niin kuin, miten se vaikuttaa sitten jalkapalloilijoihin, kun ne on tietyn ajan reenaamatta, jos ne joutuisi vaikka vuoden olemaan reenaamatta sen takia, että siellä on kaikki säpissä, niin ei sitä ihan heti sitä kauttakaan aloiteta sitten. Että pitää ainakin pari kuukautta treena kunnolla, että saa sen fyysisen olemuksen takaisin. Mm-hmm. Näin mä oon ymmärtänyt, niin kuin jos niin kuin on pelaamatta. Niin. Että kyllähän se tietysti voidaan sitä fyysistä kuntoa, että jos jollakin on tietysti varmaan noilla pelaajilla noilla rahaa, että on varmaan pystynyt kotiin hankkimaan kaikki salivehkeet ja kaikki, että siellä pystyy punttiin semmoista, mutta ei sillä nyt mitään jalkapalloreeniä korvata sillä puntilla.
Ei, että se on vaan voimaharjoittelua, niin... Sitä on hyvä tietenkin tehdä, että sit pysyy se peruskunto yllä ja sitten jos siellä on kaikennäköistä muutakin, mutta se sillä pääsee tietenkin nopeammin, pääsee tietenkin se harjoittelun pariin, kun siellä on sitä voimaa harjoiteltu kotona. Mutta kyllä se varmaan se pari kuukautta vähintään tarvii siihen, että pääsee takaisin. Kyllä. Et siinä voi olla, että siinä varmaan tulee semmoinen tilanne, että eri urheiluliikoissa ja sarjoissa käy niin, että siellä joudutaan laittamaan semmoinen tietty reenausjakso, että ei kisoja ollenkaan. Niin. Että ne katsoo semmoinen jakso, että varmaan sitten sarjakohtaisesti, että milloin voidaan ekat kisat sitten pitää, että urheilijat on varmasti semmoisessa tikissä, että pystytään. Näin se vaan on, että... Mulla ei enää mitään sanottavaa, koska jos mä sanon liikaa, niin sitten se vaan... Ei se nyt mikään liikaa. Ja kyllä on TV-paketeistakin, niin esimerkiksi Viasathan on tehnyt semmoisen ratkaisun, että ne on tiputtanut kaikkien pakettien hinnat. Se on nyt 10 euroa, alle 10 euroa kuukaudessa se paketin hinta. Kyllä. Et sillä käsittää, niin se pystyy, sillä paketilla pystyy katsoa, oliko sulla Total tai sitten urheilu, niin sä pystyt vissiin kummallakin katsoa urheilu, että se on niin halpaa, että ne on laittanut sen. Ja Viasathan teki nyt tämmöiseen omaan urheiluohjelmansa siihen. Siinä vissiin analysoidaan eri urheilulajeja. Että mä en sitä kattonut, mutta siis niillähän ne loi tyhjästä tämmöiseen uuden urheiluohjelman, että joka on ihan järkevä kyllä ratkaisu kyllä, että niin kuin tässä niin kuin Sports and News Finland on kans että ne on näitä analyysiohjelmia ja tää on nyt eka YouTube, mikä nyt tehdään, että sanottiin, että ei tehdä, mutta näyttää, että se korona kestää, niin tos kyllä nyt tehdään, että ihmisiä tilata ja näitä joudutaan tehdään näitä ja voi laittaa tietysti ideoita, miten näitä voitaisiin tehdä paremmin, tietysti varmaan hirveästi voida parantaa. Että. Ei niin, että tässä on aika paljon käyty näissä liveissä näitä urheiluun ja liittyviä asioita. Tämä on aika harmillinen tilanne tällä hetkellä. Että. Et se on, että jos on tilannut sen paketin, niin et se varmaan ne sitä hintaa tiputtaa. Ja että siis paras olisi, jos sä pystyt katsoa vaikka se jostain satelliitin kautta. Mullakin on niin lautasantennin kautta katon noita lähetyksiä, noita formulat ja monitakin muita paikkoja, missä pystyy katsomaan niin ilmatteeksi. Että Viasatin paketissa nyt ei varmaan sen totaaliin, niin siinä nyt ei paljon, kun se on sitten kuitenkin niitä elokuvia ja semmosiahan sitten tulee sitten, niin tietenkin, mutta onhan se tietysti, pitäisi pelkkää elokuvaa katsoa sitten, niin niin koko päivä, niin ei se ole hauskaa. Joo, että ei se. Jatketaan tossa sitten maastohiihdosta, niin sinne sen puolelta nyt, mä en tiedä, kun tää on nimi hirveän tuttu, mutta maastohiihdon norjalainen huippunimi päätti uransa. En tunne kaveria, mutta kyllä kun tää lajia arvostan tosi paljon, kyllä tämmönen maastohiihdosta puhutaan, niin sehän on aika kova. Kovasta, niin kuin, eikä mikään kevyt, varsinkin luistelulla mennään, niin se on aika fyysisesti raskas. Sprinttihiihtäjä, maailmankapin kilpailuja voittanut Erik päättää kilpauransa. Mun muassa Rukan sprintit 2014 voittanut torjana julkisti päätöksensä tiistaina Instagram-tilillään. Nyt on se aika. Olen päättänyt lopettaa, ilmoitti elämänsä aikaa. Elämässä alkaa uudenlainen arki, kun en enää käytä kaikkia voimini tullakseni niin hyväksi hiihtäjäksi kuin mahdollista. Kertoo 33 kertoo olevansa ylpeä pitkän uransa saavutuksista, mutta motivaatio ei riittänyt enää jatkamiseen. Joo, kyllähän se tietyssä vaiheessa siinä uralla tulee se vastaan, että urassa tulee se vastaan, että se on niinku tavallaan jo, se on jo kilpailtu, että on saavutettu kaikki, mitä on mahdollisesti saavutettu, niin
voi olla tyytyväinen, vaikka siirtyy valmennushommiin sitten. Kyllä. Joo, ja sitten maailmankapin voitot 2011 ja 2017 palkintosijoitukset hänellä kertyy kapissa kaikki ja 2014 olympialaisissa hänellä paras sijoituksensa oli 9 ja MM-kisoissa 6. Siinä on merittiä aika hyvin. Kyllä. Joo, ja kyllähän siinä niinku puhutaan näistä pelaajista, mitkä tavallaan vielä on kilpailemassa, niin se on snooker-tähti Ronien Salivankin vielä kilpailee, vielä osallistuu johonkin turnauksiin, mutta voittanut kaiken mahdollisen. Toinen, mikä niinku ymmärtää kyllä, miksei se ihan hirveästi kiinnosta enää se snookerin pelaaminen, kun helppo voittaa ja eikä ole helppo olla niinku suosittu. Että minunkin suosikki pelaaja kyllä sattuna toi Ronien Salivan, niin että siinä on yksi toinen, että varmaan jossain vaiheessa pistää ne lopullisesti ne pillit pussiin sitten ja siirtyy vaikka valmennus- tai tuomarihommiin sitten. Että se oli siinä, että ei se kyllä sitä tavallaan sitä nauttii sitä kultaa jatkuvasti ja vuosikymmeniä, niin kyllä siinä tulee jossain vaiheessa se, ei se enää kiinnosta enää samalla lailla. Miksi sitä niinku. Ja niin kuin Niko Rosbergissähän oli niin kuin kans Niko Rosbergista ottaa esimerkkiä, niin hänen haaveensa oli voittaa Formula 1 ja maailmanmestaruus, yksi mestaruus. Hän voitti sen, niin hän ilmoitti samalla, että ura on siinä. Se on voitettu, voitettu, että miksi sitä uusi on. Kyllä. Että isä on voittanut sen kerran, niin minkä takia mä sitten voittaisin useamman kerran sen, että pysyy välit isän kanssa kunnossa, kun ei voittanut saman verran. Ei tarvitse kilpailla, että kumpi on parempi. Niin, kummallakin on yksi mestaruus vaan, niin. Joo, ei se kulta maistu, ettei sitä, on se tämäkin tuolla parayleisurheilu SM-kisoissa itsekin, kun voittanut siellä, oliko yksi vuosi vai kaksi vuotta, kun se oli peräti mun se jakso, kun mä niitä 400 metrin Suomen mestaruksiin napsin. Ei se oikein tunnu kilpailemiselta. Sellainen asia, kun sä voitat koko ajan, ihan mikä kisa tahansa, sä olet niin ylivoimainen. Sitten yhtäkkiä sun pää sanoo, että nyt riittää, niin se on mun mielestä ihan oikea päätös. Ja sitten pää sanoo tai keho sanoo, että nyt pitää rauhoittaa tilanne, niin mun mielestä se on ihan oikea päätös. Voi lopettaa tai niinku jättää kilpailuita väliin tai niinku. Niin ja se on niinku, mitä tos itekin niinku, kun nyt ihan niinku tolleen. Mikä tää nyt oli tuolla parayleisurheilukisoihin, tuli tää Aku Hyvärinen, kun se sitten voitti ihan, siis ihan järkyttävällä ajalla 400 metriä minuutti 05. Ihan kunnia hänelle kyllä, että niinku tosi hienosti lähentelee maailman aikaa parajuoksijoissa, niin 400 metriä, niin. Mut siinä kyllä itse tajus, että ei se, ehkä se pikamatkat ei ole minun lajini, että se on toi noi kestävyysmatkat. Et se on. Mihin sun roppa on luotu, että sun pitäisi kokeilla sit muita, että sen voi silloin, jos kun tulee tämmönen kaveri, sä voit ehkä herätä ajattelemaan. Ja voin sanoa, että kyllä sitä on sora ääniä kuuluu aina, että silloin pystyy sit 400 metriä juokseen, niin kyllähän sen kuka vaan voi juosta, mutta se aika ei oo sit hyvä ja pitäishän sun jotain tuloksiakin saada, että jos sen huomaa, että se roppa enemmän sopisi siihen kestävyysjuoksuun. Siellä mä ihan oikeasti itsekin katson, niin pärjäisin jopa, että kun siellä on tosi huonosti parapuolella näitä kestävyysjuoksussa, että ihmiset ottaa meitä kuin pikajuoksuja. Tää on, että sun pitäisi valita se oikea lajikin myös, että sä jotenkin menestysit sieltä, että menestystä myös tulee, että silloin jos on niinku tämmönen hiihtäjäkin, tää norjalainen, niin se on, no, silloin on sattunut oikea laji.
oikeat lajit, niin silloin sä menestyt myös. Kyllä. Ja joillakin jossakin se laje, joillakin urheilussa tarkoittaa sitä, että ne joutuu kokeilemaan erilaisia lajeja sitten, että... Näin no. Mennään tuohon vielä viimeiseen aiheeseen nyt sitten vielä. Champions League on sitten odotettu ilmoitus mestarien liigasta, eli Euroopan jalkapalloliitolta UEFA on tehnyt varsin odotettu ilmoituksen mestarien liigasta. Mestarien liigan finaaliin siirretään. Samainen päätös koskee myös naisten mestarien liigan finaalia ja Euroopan liigan finaalia. UEFA:n mukaan finaaleiden jo ajankohta on tällä hetkellä täysin avoinna. Euroopan jalkapalloliitto joutuu tekemään siirroksia maailmalla leviävän koronaviruksen takia. Finaaleiden siirtoilmoitus ei tullut yllätyksenä, sillä Euroopassa pelattava ammattilaisjalkapallon on kokonaan säpissä koronaviruksen luoman epävarmuuden takia. Samanlainen tilanne koskee myös mestarien liigan pudotuspelien pelivaihetta, joka jäi kesken pandemian levittyä Kiinasta Eurooppaan. Osin ei ollut enempää, mutta siis se on mestarien liigakin, on tämä finaalit on tauolla nyt sitten, eikä tiedetä koska pelataan. Mitäs tästä niin kuin tulee mieleen, että onko tämä tietenkin varmasti ihan hyvä päätös, se tietenkin on, mutta kyllä. Ei se tietenkään varmaan. Seuraille se on aika rasittavaa, että joutuu odottaa, että milloin alkaa taas nää. Varmaan niille pelaajille, jotka odottaa, että pääsis pelaamaan, niin aina kun siirretään jotain, niin se on aika rasittava tilanne. Joo, se on kyllä, että se on ei ole mitään helppo tietenkään se psyykkisellä puolellakin, ja sit niinku puhuttiin tossa, että se jos ne on pitkä vuodenkin tauolla jotkut, niin se on se 2 kuukautta sitten sitä reeniaikaa olisi oltava, että ne voi ylipäätään aloittaa. Ja se on vähän melkoinen sekamelska ihan varmasti tulee tästä, kun ruvetaan koronaviruksen jälkeistä tilannetta ruvetaan purkamaan, niin se on niin iso sekamelska, että... Kyllä. Sähän oot pelannut jalkapalloa, niin sä varmaan ymmärrät varmaan, minkälainen se sitten on, jos tuommoista luetaan. Mietitäänpäs tilanne, jossa luettaisiin, sulla olisi vaikka sä pelaisit vielä, ja niitä sitten näitä, no vähän erilainen, sekä ihan samanlaisia pelejä on, mutta siis ne 20 minuuttia, eikö ne vammaisten kisoissa ollut kuitenkin, niin siellä on ollut tämmöinen eräsysteemi, niin sitten 1-2 pitäisi pelit pistää käyntiin koronan takia, ja sit siellä olisi vaikka finaaleihin pitäisi mennä sun suoraan. Niin. Sanotaan, että 2 kuukautta aikaa niin kun saada kuntoon, niin miltä tuntuisi? No aika on rasittavalta. Sit pitää niin kun treenata joka ikinen päivä kovilla teholla 2 kuukautta, niin onko kiva niin kun joka päivä puntti, joka päivä juoksutreenit, joka päivä niin kuin fysiikkatreenit, joka päivä ihan kaikkea mahdollista, mitä sä pystyt treenaamaan. Niin. Olisin varmaan puoli kuollut joka treenin jälkeen. Voin sanoa, että... Joo, ja se on kyllä sitten varmaan, niin kuin sanotaan, itsekin tuossa vein väliin aina pystynyt ja sitten mennyt juoksuareenaan. Kyllä tuntuu eilenkin, että kun tuossa 9 kilometriä juoksemassa, niin tuntuu, että laatta lentää seuraavaksi. Niin, se on näin, että... Ja sitten kun kestävyys juoksuu, niin sitähän ei voi harjoitella samalla lailla kuin esimerkiksi pikajuoksukin, että siinä on niin kuin, että kerran viikkoa ehkä pystyy sen 10 tonnin vetämään, ja sitten pitäisi muita harjoitteita ottaa viikon aikana, mitä pystyy ottamaan, että se täytyy huomioida sitten, jos ei se palaudu, niin sitten on vaan lepoa otettava. Koska siinä on se ylirasittumisen riskikin on myös hirvittävää, että se pitää sitten ottaa sekin huomioon, että
Joo, tässä on jopa aika paljon näitä aiheita, mutta Olle, joo. tunti tuossa nyt mennyt, tuossa näitä yritettiin vähän saada tämmöisiä vähän urheilullisiakin aiheita tuohon, tai urheiluahan nämä on kaikki tietenkin, mutta ettei olisi niin masentavia, että onhan tuossa olisi ollut yksi aihe, olisi erittäin masentava aihe, mutta mä en tiedä, että se menee ehkä vähän urheilun sivusuusta, että tähän nyt sanoo, että siinä niinku Italiassa yksi urheilija jalkapalloilija, kun se sanoo, että ei riitä hautausmaat tai hautausmaalla ei riitä tila ruumiiden hautaamiseen. Tämä niinku kertoo oikeasti, mitä se on siis se Italiassa se tilanne. Kyllä. Jalkapalloilija kertoo tämmöstä, niin tämä ei naurata yhtään. Että se tietenkin se liiallinen hysteria tästä koronaviruksesta on joka paikassa urheilussa ja joka paikassa, että vähän niin kuin, että se olisi joku kauhea tauti. Keskimäärinhän koronaahan niin kuin Suomessa varsinkin niin kuolee vanhuksia normaaliin kausi-influenssaankin ne 1000 keskimäärin. Ja koronaankin, niin siihen on kuolleet yleensäkin niin kuin ikääntyneet ihmiset. Eli siitä ei kannata mitään niin kuin pakokauhuja ja pelkoa ottaa. Koska se, että jos sä sit noudatat sitä, että sä koitat vältellä semmosia ihmisiä ja itselläkin on just se, että mä niinku oon kylmään totuttanut itteni, että kun liikun aika kevyesti, niin sekin myös vähentää sitä riskiä, koska sit se ei se kylmähän monesti, Suomessa se kylmä ilma monesti tekee sen, että silloin sä voit helpommin saada sen. Sitä mä en tiedä, miten toi korona sitten, jos mentäis Antarktikselle, vietäis koronavirus Antarktikselle silloin, kun silloin talvi miinus 90 pakkasta, että selviäisikö se siitä? Että kyllä mä välttämättä miettii, kun jokaisen nyt jossain kylmyydessä kyllä luulisi kuolevan semmoinen tauti, että kun tarpeeksi kylmää, että ihminenkin kuolee jo semmoiseen kylmyyteen, että se jäätyy sinne pystyy ihan oikeasti, että ei kyllä se luuliskaan se, mutta sitten kun siellä ei ihmisiä pysty elämään semmoisessa kylmyydessä, niin se on vähän outo paikka semmoiseen viedä semmoista tautia, että sitä ei vähän vaikea, että valtioita ei saa siirrettyä sinne Antarktikselle mitenkään, että viedään italialaiset kaikki sinne kylmään Antarktikselle, että saadaan tätä tauti pois ja tapetaan sinne kylmyyteen suuren osan, niin ei sekään nyt kauhean varmaan järkevältä kuulosta, että siinä tulee enemmän ruumiita. Joo. Näytetään mun johdon tässä. Joo, kyllä se siinä. Niin, nyt kun mä katson, niin täällä, ei kun siis oota, väärä käsi. Täällä. Niin, tää on mun oikea käsi. Joo, se on ihan, mullakin on sama. Tää on siis tää on vasen puoli, missä mulla on tää käsi nyt. Niin. Mut sähän näyttääks toi oikee? Joo. Tää on, mulle se näyttää, että se on oikee. Joo, niin. Mä näen kans tosta kamerasta. Se on peili. Tää on peilikuva tää. Mä en tainnu yhtään. Nyt mä vasta katsoin. Joo. Mut sitä nyt ei kannata tossa ihmetellä, että... Niin. Joo, mutta tossa ei oo. Meillä on semmonen reilu 200 katsojaa tuolla VK:n puolella. Oho, hienoa. Se on hieno luku, 200 ihmistä. Ja nämä, me tullaan jatkamaan näitä vielä ainakin tämän viikon. Joo, kyllä näitä varmaan niin kauan kuin tilanne on, niin kuin tullaan sen mukaan vähän etetin. Ei tietenkään joka toinen päivä sille on se tahti ollut, että... Niin. Ja toivottavasti ihmiset nyt ymmärtää, että niinku nää uutiset löytyy myös netissä, mutta me käydään silti näitä läpi niinku sillä lailla, kun ne on ne uutiset. Nää uutiset löytyy vaikka mistä, niin silti me käydään läpi. Joo, ja kyllä. Aihe kuin aihe. Analyysiä tuossa vähän kyllä täytyy analyysiä tuossa tehdään ja se on kyllä tärkeää tehdä vähän vaikka siitä mä en moni ehkä tykkää tuosta koronasta, mutta
Niin. Täytyy kuitenkin jotain vähän urheilua ja varmasti tullaan sitten, kun täällä loppuu se koronatilanne, niin tullaan myös niitä urheilulähetyksiä tätä kautta tullaan uudistamaan. Näitä uudistuksia tulee monenmoisia, että meillä on videokameraahan on tulossa. Me saadaan se kuva saadaan tähän kaapattua. Se kamera oli vissiin sen verran vanha, mikä mulla oli tuossa yhtä testilähetystä tein, niin se jääty se kuva. Että se, okay. Et se varmaan vanha se kamera, että se ei varmaan siitä johtuu just, että ei sen pitäisi tehdä semmoista. Eikä näistä pitää suuttua, mitä me tehdään Jyrin kanssa, että jos tästä nyt tulee joku hulapalo, niin... No niitä tulee ja antaa mennä sitten vaan, että niin. Se on nyt, että antaa karavaani, että antaa koirien haukkuja ja karavaani kulkee. Se näin se on. Ja se on, että näytetään sitten nämä striimit sitten urheilukisosta, nämä siirtyy kanssa, että me tehdään tietokoneella sen ja OPS:n kautta, että pystytään kaikenlaisia juttuja pystytään toteuttamaan, mutta me tällä hetkellä ei pystytä toteuttamaan, kun meillä ei ole sitten näitä, mitä se on näitä, niin ei ole kisoja, että. Niin, ei ole mitään, mitä voisi katsoa tai laittaa nettiin. Oli se Formula Virtuaali, mä suosittelen sitä katsojille. Se oli hauska oikeasti, kun Matti Meikäläinen meni sajamaan, niin mä olisin varmaan heti seinässä siellä. Joo. Mä voisin sitä tuossa, jos se niin sunnuntai, että tää tulee toi, niitä virtuaalikisoja, kun se YouTubessa on myös katsottavana, että jos se nyt Suomessa pystyy, niin mä voisin vaikka sitä niinku, senhän pystyisi peilaan sen, mutta mä en tiedä, kannattaako sitä YouTubeen sit peilata, että tuleeko sitä näille muille kanaville, se voidaan tietysti tehdä, että mä en pysty sen tällä peilaamaan, mutta se voi YouTubessa, siihen voi tulla aika vakavia tekijäoikeusjuttuja, sit voi tulla, että Formula 1 ei varmaan sitä hyvällä katso. Ei. Että se on sitten mahdollisesti tonne D-liveen ja VKC ja Periskopeen se on mahdollista kyllä sit peilata. Kyllä. Mutta kyllä tässä nyt on lopetellaan. Tässä nyt on enempää nyt on sitten. On tässä reilu tunti puhuttukin jo. Että. Ihan riittävästi. Joo, pistäkää vaan kanavia tilaukseen ja voi sitten kommentoida tietysti näihin, että mä vielä sanon, että nämä on tämmöisiä juttuja, mistä ei nyt kannata suuttua tai niinku, jos suututtaa, niin silloin suututtaa, ei voi mitään. Kun on tämmöinen juttu nyt liikkeellä, niin ei kannata tässä ottaa mitään niinku itteensä tai että miksi nämä tekee tämmöisiä liveitä. Mä tehdään, kun on vaan, tehdään silloin, kun me tehdään näitä. Että. Seuraavaksi torstaina, niin toivottavasti silloin jotain uutta tiedossa niin. Tai sitten. Mutta lopetellaan ja kiitos kaikille, jotka olivat mukana. Joo, moi. Moi.